Tervetuloa uuden videon pariin. Keskitytään tällä videolla Artigiana Voci kielivalmistajaan B-turbokieliin. Ei kuitenkaan tehdä niin syvällistä analyysiä, kun tein tuossa jokin aikaa sitten näistä Bluestar-kielistä. Se linkki on tuossa, voit sieltä käydä katsomassa aika kattavan videon tästä kielestä. Keskitytään me tällä videolla tähän B-turbokielen esittelyyn ja vähän ominaisuuksien pohdintaan. Nämä turbokielet on saanut patentin vuonna 2010. Patenttihakemus jätettiin 2009 ja täällä patentissa sanotaan niin kuin 3 syytä, että minkä tähden tämmöinen kieli on sitten patentoitu ja tehdään. Ensimmäinen syy on se, että patentissa väitetään, että tämä parantaa soitettavuutta, eli ilmankulutuksen pienentäminen on yksi näistä merkittävistä asioista, mitä tässä väitetään, että saadaan aikaiseksi. Ja kolmas teesi on sitten tämmöinen, että saadaan enemmän kovempi ääni. Eli vähemmän ilmanpainetta, ilman virtaamaa ja sitten kovempi ääni. No mä tässä näitä kieliä nyt on vähän tässä tutustunut ja mulla on muutamia huomioita. Ensimmäinen on tämä, että jos ajatellaan niin kuin kielen herkkyyttä, siis kuinka hiljaa pienellä ilmavirtaamalla se lähtee toimimaan, niin aika samoista lukemista puhutaan kuin vaikka näistä Bluestar-kielistä tai aika monesta muustakin. Mulla on jotenkin semmoinen tunne, että oli kieli profiloitu miten tahansa, niin se kielen kärjen asemointi suhteessa kielilaattaan on se, mikä asettaa sen herkkyyden niin kuin suurimmaksi osaksi. Eli oli se profiili mikä tahansa, niin se herkkyys on aina aika lailla samankaltainen. Totta kai sitten meillä on tämmöisiä niin kuin huonolaatuisia kieliä, mutta jos puhutaan näistä niin kuin korkealaatuisista kielistä, niin kuin nyt puhutaan. Näiden B-turbokielien tapa, miten se on tehty, on se, että kieli kummaltakin puolelta hiotaan profiiliin. Ja tässä on tietynlainen niin kuin vissi juttu sillä sinänsä, että on ihan niin kuin tieteellisesti todistettu se, että jos kieli on hieman irti siitä kielilaatan tasosta, niin ääni tulee kovemmaksi. Mutta kääntöpuolena, mitä sitten oma kokemus on tässä virittämistyöstä, sitten soittaja saa totta kai sanoa asian erikseen, mutta virittämisessä tuntuu, että pienet kielet, eli jos otetaan vaikka piccolo-kieliä, niin niissähän tätä ei käytetä. Ja sitten tulee kielet, missä niin kun ei ole vielä venttiilejä ja ensimmäiset venttiililliset kielet. Niin siinä kohdassa mun mielestä se keksintö ei toimi optimaalisesti, vaan ilmavirtaa pääsee vähän sieltä sivuista laminaarisesti suihkua tekemään, eli se vähän suhisee se kieli. Sitten tämmöinen mielenkiintoinen kritiikin aihe myös ehkä semmoinen tai pohdinta on, että tarvitaanko me loppupeleissä kieltä, joka on 2 puolelta viilattu tai profiloitu. Kyseessähän nyt ei ole lentokoneen siipi, mikä yleensä on aika symmetrinen kuitenkin. Tässä tapauksessa ilmavirta, mikä tulee kieleen, on aina epäsymmetristä. Eli se kieli, ilmavirta kun tulee, niin se tulee kielen päältä, painaa kieltä alas, kunnes sitten jousivoima alkaa heiluttaa sitä edestakaisin ja sitten ilmavirta antaa aina uuden sykäyksen energiaa sille kielelle. Tämän perusteella en usko, että niin tällaiselle kaksipuoliselle viilaukselle olisi tarvetta. Toki voin olla väärässäkin, näitä kieliä ei ole nyt niin tarkkaan testattu, että voisin niin kuin verrata ihan yksi yhteen nyt muihin kieliin, mutta tämmöinen mututuntuma mulla tästä asiasta on. Katsotaan näitä kieliä nyt sitten vähän tästä kameran linssin läpikin ja ehkä ihan semmoinen ensimmäinen asia, mikä pistää silmään on se, että kielet on näin poikittain viimeistelyhiottu. En nyt tiedä, että onko se hyvä vai huono asia. Kielen profiili on kylläkin ihan 90 asteen kulmasta tai pitäisi olla, jolloin me saadaan se kieli itsensä symmetriseksi, mikä mun mielestä on ehkä parempi kuin sit sivuttain tehty, mutta voi olla, että tämä on niin kyseessä aika pieni asia loppupeleissä. Käännetään toisinpäin tämä näin ja nyt sitten nähdään, että täällä niin kuin korkeissa äänissä, mä sanon vaikka piccolo, vaikka tämä onkin 8-jalkainen, mutta nämä korkeat äänet, niin siellähän tätä keksintöä ei ole käytetty, vaan nämä on niin kuin perinteisellä menetelmällä toispuolisesti profiloituja kieliä. Mutta sitten nämä kielet heti sitten, mitkä alumiinista, niin niissä tämä sitten on. Ja
tästä nyt sitten nähdään, että sieltä sisäpuolelta on myös sitten ihan saman värinen tuo kieli kuin sitten tuosta profiilipuoleltakin. Nyt tuossa kielen keskikohdassa näkyy tuommoinen pieni musta alue, eli siellä on ilmatilaa. Eli näissä pienissä kielissä tuonne kielilaatan ja kielen alapuolelle jää tuommoinen rako. Ja pienissä kielissä se tarkoittaa ilmahukkaa, niin sitä en niin kuin pidä optimaalisena. Katsotaan sitten tätä samaa asiaa vähän piirustuspöydältä. Nämä on hyvin karkeita piirustuksia. Idea on nyt vaan tuoda se ajatus tästä esiin. Eli tässä on nyt tämmöinen peruskieli, mikä on siis alapuolelta pohja on sininen ja hiomaton ja yläpuoli on sitten profiloitu ja niitti tulisi tähän vasempaan päätyy sitten. Otetaan tuohon rinnalle sitten tämä toinen. Tämä on nyt vähän höpsäkkäästi tehty, mutta kummaltakin puolen on niin kuin hiottu, että se ei ole toinen puoli täysin tasainen. Ja jos laitetaan tähän nyt sitten alumiinitaso, eli se alumiinilaatta näkyviin nyt mustalla, niin nähdään, että tänne tulee tämmöinen rako. Se rako isoissa kielissä ääntä pitäisi saada paremmaksi sillä tavalla, että saadaan enemmän volyymia aikaiseksi, mutta samalla sitten pienissä kielissä se ei toimi. Jos tätä haluttaisiin optimoida, otetaanpas tuommoista punaväriä, niin tässähän nyt sitten tehdään tämmöisiä nuolia vähäsen, niin tämä kielen kärkihän pitäisi olla ihan pikkasen ylhäällä joka tapauksessa. En tiedä sitten, auttaako se tai meneekö se tässä niin kuin patenttiin nähden vähän hassusti, mutta periaatteessahan tätä kieltä voisi taivuttaa alaspäin tuolta ja tuolta ylöspäin, jolloin meillä on profiili, mikä vääntyy joka suuntaan vähäsen, ja se on sitten myös hankala sitten ajatella, että kun soitetaan, niin kielet vähän taipuu sitten soittajasta riippuen enemmän tai vähemmän ajan saatossa, eli pitää uudestaan säätää, niin tämmöinen jatkuva ylimääräinen vääntelykääntely, niin sekä nyt hyvästä on, mutta mahdollista kuitenkin. Tuossa viritysten aikana kokeilin näitä kieliä niin kuin ihan totta kai työkaluilla, mutta sitten myös vähän niin kuin antaa painetta. Ja tämä kyseinen kielisarja, mikä mulla on tässä nyt ollut, niin se on herkkä. Siis kielet on aika löysät, mikä tarkoittaa sitä, että kun mennään vaikka diskantin matalimpiin ääniin, niin siellä sitten, jos vähän enemmän antaa painetta, niin se ääni vähän painuu alaspäin. Eli herkästi tehdyt kielet, mutta ei kestä painetta sitten noissa isoissa kielissä. Onko nämä nyt sitten niin kuin maailman parhaat kielet vai onko nämä huonommat kielet kuin joku toinen merkki tai joku toisen merkin tuote? Hankala sanoa nyt, koska tätä ei ole nyt mitenkään niin kuin testattu. Ja testaamisessakin on se huono puoli, että pitäisi olla aina se sama soitin tai sitten vaikka testikieli, penkki tai testiasetelma, jos voidaan tiettyjä ominaisuuksia testata. Mutta kyllä niin kuin Artisan Watchin sieltä niin kuin kärjestä ehdottomasti on, mikä sitten, jos ajatellaan niin kuin tätä Blue Star-kieltä, niin toisaalta, niin näiden kahden yhteydessä niin kuin puhutaan kuitenkin niin kuin, kilpailevista tuotteista, että kummallakin on jotain omaa ja sanotaan, että kummatkin sanovat, että nämä ovat hyviä kieliä, niin kuin ne onkin. Tämmöiset pienet asiat, mitkä mulle tulee, niin se kuitenkin antaa ymmärrystä siitä, että voisi tehdä kieliä eri tavoin. Sitten se täytyy muistaa, että soittajat on erilaisia ja erilaiset soittajat kaipaa kieliltä vähän erilaisia asioita. Et jos soittaa hiljaa, hennosti, niin silloin tämmöinen herkkä kieli onkin hyvä. Jos voittaa tosi voimallisesti, niin sitten jälkempi profilointi voisi olla parempi. Mutta valitettavasti nyt meillä ei ole mitään niin kuin verrata dataa siihen niin kuin paineeseen ylipäätänsä, että miten käyttäytyy sitten yläsävelsarjojen mittauksia en ole yhtään tehnyt tälle, joten vähän tämmöinen vaillinainen, mutta tämmöinen niin kuin mututuntumalta, että hyvät kielet, mutta ehkä pienimmissä kielissä ei toimi niin optimaalisesti kuin sitten keskikokoisissa kielissä. Tämmöinen video tällä kertaa.
Me nähdään sitten seuraavalla kerralla seuraavassa videossa. Sijasti. Moi moi!